Moikka ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Tässä näette Toukon. Hän on Lahtisen perheen isä. Touko tekee lumitöitä pihassaan. Hoho, kylläpä tätä lunta on kertynyt. Tässähän saa koko päivän kävellä tämän laitteen kanssa. Silloin Lahtisen perheen äiti Paula huutaa. Touko, siellähän sinä olet lunta luomassa. Kuules, minulla oli ruoka pöydässä. Tule äkkiä syömään ennen kuin se jäähtyy. Juu, kai se on sitten tultava. Pakko kai se tämäkin homma joskus lopettaa. Olet oikeassa, kyllä sitä lunta varmasti sataa vielä moneen kertaan, nythän on joulukuu. Kuules, minä olen ajatellut sitä Joonan lahjaa. No niin, minäkin. Oletko tietoinen, mitä hän on toivonut joulupukilta lahjaksi? Ei, en ole aivan varma. Täytyy varmaan kysyä häneltä. Aiemmin hän taisi puhua jostakin koirasta, että haluaisi. Vai että koiran haluaisi? Niin, tuolla hän on sisällä tekemässä läksyjä. Pitäisiköhän meidän vähän kysellä, mitä hän haluaisi? Se voisi olla ihan viisasta. Kuules Joona, isällä ja minulla on sinulle asiaa. Tule käymään täällä. Odottakaa hetki. Niin, minulla on läksyt kesken. Oliko teillä jotain tärkeää? Yritän kiirehtiä niiden kanssa, että ehdin tehdä muutakin. Kuulepas. Isä ja minä mietimme, mitä sinä haluaisit joululahjaksi. Onko sinulla mitään toiveita? Jouluaattokin on ihan pian ja loma alkaa. Niin, me ajattelimme, että voisit kirjoittaa joulupukille kirjeen. Olisiko se hyvä juttu? En minä usko, että joulupukkia on olemassakaan. En ole koskaan nähnyt häntä. Lahjathan ovat aina ilmestyneet kuusen alle. Myöhemmin illalla Joona päättää mennä luistelemaan heidän pihaansa. Niin, voisinhan minä kuitenkin tehdä sen kirjeen joulupukille. Ehkä sitten voisin saadakin ne lahjat, mitä toivon. Joona ei halunnut myöntää vanhemmilleen, että salaa uskoi joulupukkiin, vaikka ei ollutkaan nähnyt tätä. Huomaatko, että luistimet kulkevat varmaan hyvin, kun olen putsanut tuon jään? Toivottavasti nämä pakkaset säilyvät jouluaattoon asti. Kyllä, hyvin kulkee, joo. Täällä pystyy tekemään vaikka hyppyjäkin. Kohta alkaa kyllä tulla kylmä, täytyy varmaan mennä sisälle juomaan kaakaota. Sehän kuulostaa oikein hyvältä. Myöhemmin sisällä Joona kysyy äidiltään. Ei äiti, luuletko, että minun kannattaisi kirjoittaa joulupukille? Ilman muuta kannattaa. Minä otan tämän kaakaon, menen vähän vilvoittelemaan tuohon ulos. Ai minä sitten voisin kirjoittaa jotakin, mitähän minä toivoisin. Hetken päästä Joona on saanut raapustettua kirjeeseen. Rakas joulupukki, minä toivoisin isoa lelukoiraa ja sähköautoa. Terveisin Joona. Joona laittaa kirjeen sivun odottelemaan postelioonin tuloa, mutta silloin hän näkee jotakin ikkunasta. Mitä se on? Ei voi olla totta, onko se joulupukki? Näkikö Joona joulupukin ikkunasta? Vai mitä se oli? Se selviää seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään seuraavassa osassa. Moikka!